Jyväskylän hipposhalli. Lähtee tätä viimeinen 2 000 veto kohta, pistän tätä pannan päähän ja sit menoksi 15 sekuntia aikaa. Puoli minuuttia vauhtia. Semmosta. Kiitos kuvaajalle. Siinä oli tosiaan niin 5x2 000 minuutin palautuksella. 3,5. 3,35 ehkä jotain. Ei ollut 3,5 oikeastaan. 3,35. Tuliko toi ulointa rataa tossa, toi kaare ei oo kunnossa, niin se vähän helpottaa sitä rasitusta sitten jalalle. Täällä valmentaja uskollisesti kellottaa. Laittaa takkia päälle. Joo. Se on tosiaan hankala, kun ei vedä sisärataa, niin pitää 9 kierrosta ja 60 metriä juosta. Sitten ei ole 10 kierrosta, niin se vähän semmonen erikoinen sen juttu. Liikuntapääkaupungissa pitää juosta. Niin, kaare on ollut rikki tossa yli vuoden. On se ollut yli vuoden. Harvin paikka, mutta tällaista meidän Suomen hippoksella kuitenkin. Hipposhallilla vähän hölkkää sitten rullauksia vielä päälle.
tekee mitä vaan. Tällästä tosiaan tällä Hippoksella on tosi paljon porukkaa. Juoksemassa on suunta Jyväskylän vuoro olla menossa. Saadaan kuitenkin siinä harjoitella. Siinä oli päivän reenit. Vetelin vielä 60 6 kertaa. Ihan räväkästi tuohon 2 tonnisten päälle. Antero lähti jo kotia ja minäkin lähden autolla sitten takas halssillaan. Tämmöstä treeniä. Kottisen Soile Antero tyttö siinä kuvaili. Kuvaili sit kun mä juoksin. Kyllä tässä vielä mä näytän, että täällä on noita punttisali löytyy täältä Monnarilta tuolla. Tää on tää vanha, joka puretaan jossain vaiheessa. Väritkin on sen näköistä, ettei mikään ihan uuden karhe ole tää monitoimitalo. Uusi hipposhalli rakennetaan. Tai uusi hippos jossakin vaiheessa. Tällä tätä näkyy vielä. Kuvailen vähän tämmöistä maisemaa tässä samalla. Onko oikeesti? Joo. Tosin saa nähdä pitääkö tolle. Joo, jos tykkäsit videosta, niin paina peukkua ja anna palautetta. Taas sitten vähän erilainen video valmistuu sitten tällä kertaa hallivedoista sitten kun valmistuu. Morjesta vaan.